on saatettu valtuuston tietoon. Sitten viimeinen pykälä on kuntalaisaloitteet, ja siellä on loppuun käsitellyt kuntalaisaloitteet. Niitä on 3 kappaletta. Avaan keskustelun. Siinä ei ole pyydettyjä puheenvuoroja. Sitten on keskeneräiset kuntalaisaloitteet tai aloite. Siellä on 1 kappale. Avaan siitä keskustelun. Ei synny, eli kuntalaisaloitteet on saatettu valtuuston tietoon. Onko yhtään valtuustoaloitteita millään ryhmällä? Äsken jäi puheenjohtajapalaverissa kysymättä. Ei taida olla. Sellaisen, minkä unohdin tuossa aluksi, ensin tuossa alkujärjestäytymispuheenvuorossa, niin unohdin mainita ilmoitus valtuustoryhmän kokoonpanosta, eli Pieksämäen kokoomuksen valtuustoryhmä on seuraavanlainen nykyisin. Saku Heinonen, Pauli Hellberg, Ari Hänninen, Mira Ilmoniemi, Jaana Leskinen, Heikki Skyttä kuuluu tähän valtuustoryhmään. Eli merkataan tämä nyt sitten tähän pöytäkirjaan myöskin. Sitten vielä sellainen asia, ihan tiedotusasia nyt kaikille valtuutetuille. Ollaan pyritty kehittämään tätä meidän toimintaa ja yhteistyötä ja avoimuutta ja asioiden eteenpäin viemistä. Ja äsken puheenjohtajapalaverissa käytiin sellainen asia läpi, kun ollaan saatu siitä palautetta ja ollaan Ullan kanssa nyt mietitty, että miten saataisiin tätä tiedonkulkua meidän valtuutettujen kesken paremmaksi ja ryhmissä sisäisesti paremmaksi. Ja tällaista ehdotettiin ja puheenjohtajisto sen hyväksyi. Eli tästä lähtien, kun meille tulee valtuuston esityslistat aina noin vajaa viikkoa ennen valtuuston kokousta. Mä sanon esimerkin, että seuraava valtuuston kokous on 7. toukokuuta virallisesti sovittu valtuuston kokous. Edellisellä viikolla tulee todennäköisesti keskiviikkona valtuuston lista meille kaikille. Niin valtuustoryhmien puheenjohtajisto kokoontuu 3. päivä torstaina illalla. Ja me käydään silloin nämä lista-asiat läpi. Me saadaan tietoa eri viranhaltijoilta ja keskenämme tietoa levitettyä niin, että sitten kun teillä on omat tai meillä on omat ryhmämme, niin meillä on tarpeeksi tietoa sitten laaja-alaista tietoa käsitellä näitä asioita. Me ollaan koettu, että tämä, kun tämä on tässä just ennen kalkkiviivoilla ennen varsinaista valtuuston kokousta tämä meidän puheenjohtajisto kokoontuu, niin aika monesti me ollaan jo lyöty omat kantamme lukkoon, niitä on sitten vähän vaikea siinä muuttaa tai puhumattakaan, että me saataisiin koko ryhmälle sitten se tieto leviämään, niin me kokeillaan nyt tämmöistä uutta tapaa toimia ja tarvittaessa myöskin sitten ennen kokouksen alkua niin me tapaamme, mutta nyt kuitenkin sitten ihan reilusti on aikaa siinä käsitellä näitä asioita. Tämmöinen asia teille tiedoksi. Ja sitten muistutan vielä, kutsut tulee varmaankin ensi viikolla meidän valtuustoseminaarista, joka silloin viime seminaarissa sovittiin, eli se on 10. päivä huhtikuuta Veturitalleella siellä Lämpiön tilassa, ja nyt vähän järjestellään sitä vielä paremmin kuin viimeksi, eli aloitetaan silloin kello 15, ja silloin on agendalla ainakin soten tilanne, joo. Kyllä. Yritetään vähän typistää näitä aiheita, silloin viimeksi lähti, oli niin paljon aiheita ja ne lähti sitten rönsyömään, että nyt yritetään tiivistää vähän sillä tavalla, että pysytään siinä agendalla niissä asioissa, mutta edelleenkin päätöksenteon pohjaksi niin käsitellään siellä jo hyvissä ajoin asioita. Mutta kiitoksia teille aktiivisuudesta ja hyvää, anteeksi, VP:llä oli. Varmaan lainsäädännössä ei kerkeä tapahtua tai mitään päätöksiä varmaan valtakunnan tasolla vielä sitä ennen, että oli tarkoitus, että Tuija avaa tätä maakunnan valmistelutilannetta tällä hetkellä. Ja se on varmaan se, mikä nyt meitä lähinnä kiinnostaa, että voihan se olla, että siinä vielä isoja muutoksia tapahtuu valtakunnan tasolla, mutta tuskin siihen mennessä kerkeä vielä tulla. Joo. Joo. Kiitos palautteesta. Mietitään vielä tätä, että mitä kaikkea siihen voisi laittaa, mutta Anne-Mari Perälä, ole hyvä.
Niin koko maakuntauudistuksen tilanteesta, niinkö? Joo, ihan hyvä vinkki, mutta nyt oli se, että meidän lähtökohta oli se, että me keskityttäisiin tähän sote-asiaan. Me tiedettäisiin silloin, Tuijalta saataisiin hyvää tietoa, mitä me ollaan paikallistasolla kehittämässä, ja sitten tiedettäisiin tätä maakunnan tilannetta siinä mielessä, että jos me sitten lähdetään tämä taas laajentamaan, niin sitten taas meidän aika käy aika niukaksi, että mä melkein esitän, että me pitäydytään nyt tässä sote-puolessa, että se on eri asia, ja otetaanko me siihen lisää asiantuntijuutta jostakin muualta, mutta se olisi kuitenkin se meidän pääagenda siinä sinä iltana. Anne-Mari, ole hyvä. Joo, voisi olla. Sitten meillähän on se kesäillan viettoja seminaari, niin sinne voisi pyytääkin, koska silloin mitä todennäköisemmin, jos asia etenee, niin se on silloin jo eduskuntakäsittelyn nähnyt, ja silloin me tiedetään, että tuleeko uudistus vai eikö tule. Tuo on ihan hyvä pointti, joo. Onko muuta vielä tähän liitännäistä? Ellei, niin kiitoksia edelleen ja turvallista kotimatkaa.